Hyvää iltaa, katsojat. Tässä on minun ihana koirani Taavi, joka on aivan ärsyttävän kiltti. Tues Taavi tänne sisälle. Haastatellaan sua vähän. Niin. Katsokaa kuinka hän haistelee joka paikkaa. Nyt hän auaisi ulos. Mennäänkö Taavi ulos? Mennäänkö? Missä sä oot siellä? Sä oot niin nopea, et sua ei näe kuka. Täytyy johtaa jo pihaan. Niin. Tässä näette vielä Taavin lähikuvan. Taavi! Mene! Taavi, tuleeko sä ulos? Mene ulos. Moi moi! Näin päättyy ihana video.